Hei Kokkola, terveisiä täältä betonilähiöstä. Sen takia haluan lähettää nämä terveiset täältä, että meidän seuraava juttu 9 hyvää syytä elää sijoittuu juuri tällaiseen paikkaan. Ja minä, siis ohjaaja Perttu Leinonen, olen myös sellaista kotoisin. Ja tällaiset ehkä 70-luvulla rakennetut betonista ja metallista ja köyhyydestä ja yllättävyydestä ja vaikka mistä koostuvat betonilähiöt on minulle, mutta mä uskon, että tosi monelle muullekin kauheen tuttu ja niin kun, toivoisin myös, että kiehtova paikka. Vaikka pakko minun on itsekin myöntää, että kyllähän siitä ensimmäiseksi tulee mieleen ankeus. Mutta onneksi on sellaisia kirjailijoita kuin Anna Krogerus, joka on kirjoittanut tämän kyseisen näytelmän, joka näkee ihmiset täällä ja samoin nämä paikat niin taitavasti ja humanistisesti, ihmisuskoisesti, että ne muuttuu uudestaan taiteeksi. Ja kyllä mä haluan ajatella, että se on meidän kaikkien taiteilijoiden ja tekijöiden tehtävä myös katsoa semmoisia yllättäviä paikkoja tosi tarkkanäköisesti ja koittaa nähdä niitä, että mikä täällä on sellaista jaettavaa ja merkityksellistä, että mikä meidän kaikkien on syytä kerran vielä katsoa läpi ja kokea ehkä samanlaisia kauneuden kokemuksia kuin jossain Italian alpeilla. Miksipä ei? 9 hyvää syytä tulee olemaan tarkkanäköinen, hyvin hienosti lavastettu, äänellinen, kuvallinen ja hyvin näytelty matka tosi pieneen aiheeseen, mistä mä olen henkilökohtaisesti tosi innoissani monesti. Musta tuntuu, että välillä me yleen katsotaan pieniä aiheita, että meidän tarinoiden pitäisi olla jotenkin valtavia, yhteiskunnallisesti ollakseen merkittäviä, mutta välillä valtavaa voi olla se, että kuinka pääsen ulos tästä pienestä yksiöstä. Ja välillä ainakin minusta tuntuu, että minulle se on valtavampaa ja se on jotenkin tunnistettavampi ja hurjempi tarina kuin moni maailmaa jotenkin järisyttävä poliittinen asia. Tämä on poliittista ihan yhtä suuresti ja ennen kaikkea se on todellisuutta tosi monelle ja meidän tehtävä on katsoa sitä lämmöllä ja humaanilla rakkaudella siinä suhteessa tekemättä kenestäkään pyhimystä tai uhria tai mitään, vaan näkemällä se sellaisena kuin se on. Ja siinä tämä teksti ja toivottavasti mekin onnistumme tosi hyvin. Me ollaan Lavasta ja Jyrki Pylvään kanssa oltu tosi innostuneita juuri näistä vanhoista betonilähiöistä ja käyty kiertelemässä niitä tosi paljon. Siitä lavastuksesta tulee tosi tavaton ja voisin sanoa, että semmoinen hyvin luonnollinen ja hyvin yllättävä suhteessa teatterimiljöiseen. Se on ehdottomasti jo sen näkemisen arvoinen. 9 hyvää syytä elää on ensi illasta tänä syksynä. Niin me aloitetaan kohta sitä tekemään, mutta ehkä tässä nyt on joku tämmöinen pieni kuva tällaisissa asioissa, että tää on ihanaa, että täällä kasvaa näitä kukkia. Ja vihreitä puskee läpi, että vaikka tää näyttää kuolleelta ja elottomalta, niin mikään paikka ei ole sitä oikeasti. Ja me olemme täynnä semmosia kuiluja jokainen meistä, jonne kun tarpeeksi uskaltaa katsoa, niin pyöryttää se syvyys. Ja sitä on myös tämän näytelmän henkilöt. Ja mun mielestä meidän on ihanaa ja syytä katsoa sinne välillä. Mutta tulkaa te toteamaan, että onko tämä todella näin tänä syksynä Kokkola. Rakkautta. Nähdään pian. Moi moi.